Hui. Tarkastuu. Reijo siput rikki. Reijo ja siput rikki. Kyllä hakee tuolla. Näin. Nyt on holari. Boss. Tarkas vitun pitkälle. Se menee Tikkurilaa asti. No niin, se riittää. Ei nyt vittu kun sieltä tulee jengi. Niin, ja munkin pitäisi heittää. Että voi nyt tehdä mitään videoita. Kotivideo. Nätti kippa. No niin. Sit hakkarainen. Ei tarvi videoita. Eiköhän se heittää. Aina mennään. Oi komea heitto tuo. Eikä oo. Varo Matti. Vitun niemi se pari. No kun mä haluan ottaa pari, kun on ihan hauska katsoa. Käykö se jo? Käy. Aina musta kuva. Prodigy MX! Anyone? Ei sun myrkkyä. Joo. Oi, tää. Joo, varmasti selällä. Tää on jäätystä mätskää. Kattakaahan. Kyllä! Hirveestikin. Tää on ykkönen hyvä. Meillä on siellä autti. Orki. Joo siellä. Oi. Tuo muuten saattaa jotain näkyä. Riverin kädessä on sitten tuossa tolku. Näkyykö Tuomas videoskin? En mä tiedä, mä vahingossa katkasin toi siellä loppupäässä. Kun mä yritin zoomata, niin mä Vastatuuli. Ei näkynyt karkas. Tää on viimeisen tupakan paikka. Mä heitän vielä toisen. Junas. Kato, nyt joku soittaa, että nyt mulla on tuolla YouTubessa.
Se osui siihen. Ottaisi joku semmonen, ketä ei heilu tästä liikaa. Vellu tulee käsitärisistä. Ota vähän, ei se haittaa. Ota vähän taempaa, että näkyy jalat ja kaikki, niin näkee. Meneekö nää kalipuun? Sulla on finnin niskassa. Millähän Reska heittää? Syö. Ei näy. On se hirveä. Joo. Ihan hyvä. Mä en päästä tästä mihinkään. Jokki vatsan sisällä. Ois voinut huutaa niinku holariin, niin olisi ollut video. Nyt on nähty. Vittu on. Yes! Ei! Pitää tuossa edelliseen koppaan joku olla kilahtamatta. Eikö se voi laittaa sen äänen jälkeen? Okei, noin sit nyt video. Jätkä editoi. Vellu hei, tota näkyy. Mikä se on? Poika? Ne ei hävii tonne taivaaseen. Äijät alkaa sakalla. Äijät alkaa saada vähän paukkumaan heittää. En mä tiedä miten lähtee. Nyt tosta noin. Älä nyt tätä. Älä Se on päällä jo. Ei näe mihinkään. Kuvaile siinä noitte kun porukat Mun pitää puuttuu. puttaa vittu. Kuvaile kun muut pustaa. Hampaat vai? Ne mä hoihin jos on vaan. Ei tossa voi hei. Makkarainenkin putti. Miinus yksi. Miinus yksi. Mulla on joku +5. Ei me laske. Tuomas ei ottanut periaatteessa. En ottanut, mutta se oli niin, eikö mulla kato pitkään, mulla on yli 10 putti. Vastanen. Niin ylärauta. Nyt kun Jokke laitat sisään, niin se tulee video. Se on videolla! Äänet pitää ottaa vaan pois, kun joku Urpo huutelee, että se on video. Onnistu hyvin. Yritä saada silleen niinku kokonaisvaltaista kuva. Kuka havaa? Ketä Kokonaisvaltainen kuva, ymmärrät? Kokonaisvaltainen kuva. Mm. Näin. Meikäläinen taas heittää kyllä ässällä, mutta mennään nyt näin. Hyvän näköinen. Kyllä. Mene. Tippi. Hirveä. Upillo. Heittäkää valkoisia kiekkoja, toi ei näkynyt. Sori vaan. Ei tarvi näkyä, kun se on metrin päästä. Se vaan tietää. Lizard Boss. No ei se tarvi mainostaa. Samma häät. Kuuleeko Tiimikaveri. Team Sweden. Toi näkyy. On se on. Oi! Hitto kun on... Mitäs ei oo teet? kaukana. Matti Rykäsen. Ei lähetä liian korkeeta. Se Ei. liitää helpommin pitkälle. Ihan pieni hyssä. Ei mut pysty yhteen laittamaan. Laita suoraan. Älä heitä liian korkeeta. Älä neuvoa, anna mennä itse. Oi. Ai Hienoa. se kyllä Työntää. Kyllä toskin huomaa jotenkin, että tuntuu, että lähtee rennommin nää heitot, kun on vielä muutama juoni.
Älä selitä. Mä heitän vielä toisen sit Joona. Tuut sit kuvaan mun heitot saatana kanssa. Kuvaa sen. Kato, nyt on vellulla hyvä. Eikö tuli paino alas? Täytyy olla katana toi. Vittu jos se olisi kontrolli siinä hommassa. Vittu se olisi ihan hirveä. Hyvä. Toi on hyvä. Toi on hyvä. Ui vittu. Värre. Destroyer. Värre on aika tikis. Eka vuoden heittää. Toi muuten saat aika hyvä. Ei jumalauta Reijo. Jäi. Kuvalletti. Ota molemmat. Tää on tuohon 2 kuvakuvasta. Voi sit editoida. Kyllä tuota persettä voi kuvata. Kyllä tuota persettä. Varmasti kupille täti. Nyt menee. Noniin. Siellä se on. Oh. On. Kyllä! Mitä vittu? Missä se joke on? Mikä joke avaus on? Aika aika hyvä CTP. Mulla on tuo. Au se on kuva kun puttu. Oli 2. Vasta tulee. Hirveä. Tuomaksen 2 heitto. Miikka 8 putti. Eiks tää oo par 10? Ihan nakki. Joo. Ei tarvi kuva. Pannaan nyt loppuun asti. Nyt kannattaa kuvaa. Nää on niitä Tuomaksen videoita, miten Tuomas oli näin paska. Läpi. Poki. Niin, kato nyt se kusettaa, ei sillä ole ikinä miinusta. Nyt se on enää -8. Nyt painaa Miikka 2. Onks toi sun? Sekin. Tai siis ihan sama. Ketä sen kuvan. Mä menen vähän tuohon ottaa tukke. Sillä näkyy vähän niinku nää heitto. Eikä heitäkö sitten? Eikä heittäkö. Kato. Tää on ihan normaali fripauksen Tuomoks. Se kusettaa meitä, kato. Ihan selkeästi kusettaa meitä. Muija tekee puhelin. Niin. Nyt tulee hyvä. Tarkkaa kuva. Heitä matala. Aika hyvä. Seuraava. Ei oo paljon filmiä jäljellä enää. Lopputulos oli huono. En mä usko, mä saat kannattaa, koska tuuli Kit- on tonne vasemmalle. Oho, toi oli aika hyvä. Painuu alas. Se näkyy. Näkyy. Ei muuten ollut halari kaukana. Vielä toinen. 10 senttiä. On se tarkkaan. Ehkä 13,5. Kyllä se puoli metriä meni Tuomas. 2 metriä ohi tippu. Ui vittu nätti. Ei oo. Se on siellä. 10 senttiä. 10 senttiä. Sun munas on 10 senttiä. Mä otan vielä porraa. Nyt on hieno.
Ei mene yli. Hyvä fore. Okei. Lähetään vittuun. Hei. Heitä yhden. Molemmat jalat oli ilmassa. Rupee kunto kohe. Ei oo enää. Tää on puolen tunnin dokumentti. Ei oo enää kuukuusia. Hirveesti. Heitä kovaa. Joku muu jäkävä oi perä. Kaveri kilahtaa. Uusella vittu munaa. Ei kannata käydä. Oi illalla painaa. Näkyykö sitä mun foree missä? Tuo. Kun mä sanoin, että pappi ihan syssissä. Sä panit se vittu tikku sua. Jätkä saa yllättävän paikki heitä. Hyvin se Ai ei tää ollut mun avaus vai 10 sentistä? Mutterille on yllättävän hyvin. Kolmonen. No onneksi joku edes puttas sisään kun kuvasi. Sininen niinku pelloa. No mut ei se nyt oo kun sä käyt muutaman kerran heittänyt, käyt pari 100 kertaa. Käynyt. Voi vittu, mä lopetin. Niemi viime vuonna niin vaikka kuinka paljon. Niin. Sun pitäis heittää 4 tuntia päivässä. Ja sit väliä kentälle heittäis. Niin. Oikeesti, et saa Siitä on muuten jees, kun käy viskakeen. Siitä tulee aina, alussa tuli 3-4 metriä lisää. Avaakaahan, niin mä vielä tän väylä kuvaa, jos joku nyt vahingossa onnistuisi. Niin. No mä tiedän. Upsi miehi, upsi miehi. Huijaus heitto. Niin, mutta siis että voi olla huono. Ihan vaan näet värillä meille niitä koskaan. Next one. Tää helvetti hyvin kuitenkin. Huomioikaa vastatuuli. Kaveri käy joka vittu. Niin Joonas käy merkkaa joka väylä. Pakko merkata. Nää on mun reviiri. Antaa kissalle merkit täällä on. Oho! Nyt karta. Mitä se oli syy? Väärä kiekko kotiin. Se on kumma kun nuo velluheitot aina näkyy. Onko se heittää kirkkaan kiekko? No kai ne näkyy kun ne lentää vaan 40 metriä. Kuvaako joku tästä sitten? Se häviää aina 60 metriä. Katsotaanko Rodits kiekosta mihinkään. Mistä tuli joku värinen juttu? No joo, ei se mitään. Ei näy. Oliko se hyvä? Huono se heittää tuohon. Aivan liian korkea. Hei, viskaa niin, että vittu se käsi irtoaa. Se on irro. Vaan hyssessä, Ai, koska se on vastatuuli, se kääntää muuten näin. Miten näin vai näin? Näin. Mikä on No niin, Tuomas hiljaa. Hiljaa tuo. näin? Joo, muuten se kääntää tän oikein. Juuri näin. No niin.
ylös kiekko. Plomps! Sinne meni lampeen. Melkein se oli Noit. se oli ehkä Ihan ennen. Tuomas neuvoppaa hyssenä. Niinpä. Se jäi käteen. Niin. Toi näkyy, toi näkyy. Se on muuten Pannaan lähellä. kaikki kiekot tonne. Ois pitänyt heittää paikilla vaan se on. Mikä sulla on kädessä? En mä tiedä. Kännykkä. Älä heitä. Valkoinen. Mikä se on? Sieltä tulee Valkoinen. Mikä se on? Niinku oikeesti se kippaus. Mulla on vastatuuli. Sun tässä pitäis se alusta asti täältä vähän alhaalla. Mikä kiekko se on? Hei. Ei kun oikeesti, mikä kiekko? Älä heitä nyt sinne vittu muusikkoon turhaan. Mikä se on? Mikä se on? Roadrunneri, älä heitä. Älä heitä, älä heitä. Älä Se on sun heitä. äijän päässä. Kato, kuppi. Hieno asia. Menikään se edes jonkkaa se Joonaksen? Kuva.